Ja seuraava laulu on alkuteos levyltä. Mitä? Se ei ole alkuteos levyltä. Meillä ole oikeita muusikoita, ei pysty soittamaan biisi tai harjoiteltu monen vuoteen. No voi voi! Sitä voitti miksään valmiista tappaa niin, jos voitaan se kohde. Se on kauhean ikävä kuolena soittaa sitten huomenna keikkaa. Ärtyspeliyden laulaa, kun jaosat kokoa.
Yeah.